Tapio Nirkko, miten päädyit purjehduksen pariin? No, oikeastaan alun perin se oli perheen harrastus on ollut köliveneessä purkkarissa ihan pienestä, onko tässä syntymästä lähtien. Ja sitten aloitin siinä 6-7-vuotiaana niin optimistiollalla tuolla Espoon Nuottaniemessä sitten purjehtimaan. Miten sä oot valinnut just Finjolla lajiksessa? No se on oikeastaan vähän pakon sanelemaan osin myöskin, että ne muut jollat, eli mitä mä oon käynyt läpi optimistiolla, ei olla, ja sitten ensimmäinen miesten olympiolokka Laser niin kävi pieneksi. Ja, eli siinä olisi pitänyt olla semmoinen 80-kilonen ja kasvoi vaan ulos siitä. Ja sitten Finjolla oli ainoa tämmöinen yhden hengen luokka, jota mun kokoiset sitten pystyi kilpailemaan. Ja siitä se oikeastaan valikoitu alun perin, että halusin purjehtia yksin ja Finjolla oli oikein kokoinen vene. Se on aika monipuolinen luokka siinä mielessä, että siinä yhdistyy aika melko isot fyysiset vaatimukset. Eli meidän lähdet aika pitkiä, mutta sitten toisaalta kestävyyden lisäksi ne tarvii myös voimapuolta siinä. Että se taktinen taso on aika korkea siinä. Onko Finjolla yksinäinen laji? No on se siinä mielessä, että hyvässä ja huonossa, että ei ainakaan tarvitse ketään mut syyttää siinä itse suorituksessa sitten, kun itseään. Ja kyllähän niin kuin tuossa koko projektin pyörittämisessä, niin vaikka on tosi paljon tukihenkilöitä ja ihmisiä auttamassa näillä eri osa-alueilla, niin myös niin kyllähän se vastuu on niin kuin itsellään. Missä vaiheessa urhea tuli mukaan kuvioihin? No oikeastaan heti silloin urhean alkuaskelien aikana, eli mä kävin Mäkelärinteen urheilulukioon ja sitten sen jälkeen ollut urhean piirissä. Mitä Tapio Nirkko tekee vapaa-ajallaan? Joo, se vapaa-ajan määritelmä on vähän semmoinen häilyvä, että yksilöurheilijalla niin se asiat tai projektin järjestely ja kaikkien matkojen järkkäily ja fyysinen harjoittelu ja muu harjoittelu. Ja tämä koko soppa on semmoista, että se ei kyllä kato. Se on vähän semmoista yrittäjän elämää, että se ei kato kelloaikoja oikeastaan. Mutta oikeastaan ne vapaat hetket, silloin kun mä en tee jotain purjehdukseen liittyvää niin, tai urheiluun liittyvää, niin oikeastaan mä täytän näkemällä kavereita ja viettämällä sillä tavalla vapaa-aikaa rentoutumalla, että kavereiden kanssa.